myrskyn jälkeen nyt nähdä saa. Auringon taas käivän. Kiuruveden iskemäviikko on edennyt lauantaihin ja tuossa kohtapuoliin lavalle nousee Juha Vartiainen. Tervetuloa Kiuruveelle. Kiitoksia paljon. En ole nyt tällä viikolla kerennyt ennen kuin juuri tähän tämän päivän tapahtumaan. Miltä se nyt tuntuu, kun vastuuvaltikka on annettu Timo Marjoniemen harteille, että miltä tuntuu olla vähän tämmöisenä erilaisella roolilla täällä mukana? No kyllä tietysti huojentunut mieli on, ja kun tietää, että nuori mies, jolla on paljon visioita ja intoa täynnä ja ollut mukana tässä tapahtumassa jo 2015 muistaakseni, niin sillä lailla on hyvillä ja huojentuneilla mielellä antanut niin kuin kapulan seuraavalle. Oletko ennättänyt tunnelmia seurailla, että minkälaista viestintää ja aistintaa täältä on kuulunut? No kyllä joo, minut on miettinyt hyvin ajantasalla, on tullut videoa ja kuvia ja on kuuntelut radiolähetyksiä, että on tehnyt etänä tuolla Viitasaarella töitä osuuskunta Maito Suomelle ja sitten käynyt pari keikkaa keskiviikkona Kalliojärvelle Isossa Kyrössä ja Kannonkoskella torstaina, niin, mutta siinä päivällä on aina kuunnellut ja saanut kyllä hyvin täältä niin kuin kuvia ja artistienkin kanssa on jonkun verran jutellut ja kaikki on ollut hyvällä fiiliksellä kehuneet, että on ollut mahtavaa ja niin näyttää olleen. Tunnelma on edelleen säilynyt leppoisena ja vastaanottavana, mikä on ollut yksi vahva merkki tapahtuman suosiosta, niin se on hyvä, että tällä fiiliksellä näiden välivuosien jälkeen on saatu mentyä. No nimenomaan, että nyt kun 2 vuotta on jäänyt väliin, niin on hienoa, että ihmiset on jälleen palannut tänne ja sillä lepposella meiningillä pystyy tapahtumaan jatkamaan. Niin se on kuitenkin se tavaramerkki ollut täällä ja perinteinen tanssi ja iskän musiikki niin kuin edellä on edelleenkin tapahtuma mennyt, niin se on ihmisille tärkeä juttu ja karavanareita on hyvin niitä unohtamatta, niin kyllä hienolta kuulostaa. Jonkun ajan päästä nouset tuonne lavalle konsertoimaan, mitä siellä on luvassa? No kyllähän siinä varmaan tunteiden kirjo on aikamoinen ja että pysyy homma kasassa. 20 vuotta sitten esiinnyin ensimmäisen kerran tuossa lavalla, oli Vihreiden niittyjen päätöstanssit ja oltiin orkesterin kanssa Agentsien kakkosbändinä. Ja 20 vuotta on siitä mennyt. Toki 10 vuotta sitten mulla oli 20-vuotis Laulajan taivalta juhlakonsertti tuossa ja sitten näissä eri jutuissa on sinne tullut pyörähettyä aina 5 verran tai jotain, mutta nyt sitten juhlakonsertti tähän 30-vuotis taiteilijakonsertti ja lauluja sitä matkan varrelta ja paljon isoja tunteita ehkä tulossa. Onko se uutta musiikkia tähän juhlateemaan liittyen ilmestynyt? No mulla oli tietysti tiettyjä vaikeuksia 2020 kaularankaleikkaus ja siinä oli äänikin vähän katkolla, että silloin tehtiin sitten levy valmiiksi ennen leikkausta ja varulta. Ja viime kesänä tosin sitten kun kokoelmalevyä kasasin, niin siihen pari uutta niin kuin minulle kappaletta levytettiin, että ne nyt on tuossa viimeisimmät vuosi sitten, että nyt ei ole suunnitelmissa, katsotaan miten tuo laulajaura sitten tästä, jatkuuko se millä tavalla, en nyt sitä enemmän avaa tässä. Sehän tunnetusti on, että aika näyttää, että kaikki ei kerralla tässä vaiheessa kerrota, mutta uskoisin, että siellä yleisö ottaa sinut hyvin suurella lämmöllä vastaan kohta puoliin, kun lavalle nouset. No toivottavasti, ja aurinko mukavasti paistaa tuossa, niin mä luulen, että ihan huippubändi Pekka Juntusen iskelmäorkesterin siihen vielä riittäväisenä ja viulistivahvistuksena, niin eihän siinä on helppo olla vaan sitten kyllä. Näin se aika kulkee seuraavaan haastatteluun sinua ja viedään edelleen. Oot suosittu kaveri täällä, mutta kiitos Juha tästä ja mukavaa keikkaa. Kiitoksia paljon, kiitos haastattelusta. Thank you.